Hei, terve. Nimeni on Reijo Blumendahl ja tässä pikkusen haluaisin esitellä sinulle tätä uusinta CD:tä, joka nyt ilmestyy. Sen nimeksi laitoimme tämän yhden laulun otsakkeen, miksi pelkäisin. Pelko, eihän pelko ole mikään paha asia eikä synti. Kaikkihan jollain tavalla jotain on joskus pelännyt ja pelkää. Mutta sitten jos jää ihan ahdistamaan niin, ettei enää pysty elämässä olemaankaan, jos ei löydä minkäänlaista mahdollista apua, ja hyvähän apukin on saada. Pelko on suojeleva toimintapide mahdollisista tuhotilanteista, mutta mä ajattelen sitä, kun siinä laulussa sanot, että miksi pelkäisin, oli kysymyksessä henkilö, jonka henkeä uhattiin ja hänet ammuttiin marttyrinä Kiinassa. Tarkemmin voit siitä CD:ltä sitten lukea hänen tarinansa. Jeesus sanoi, älkää peljätkö, minä olen teidän kanssanne joka päivä. Se tuo meille sellaisen lohdun ja sellaisen tunteen, rauhan tunteen silloinkin kun pelottaa. Ja vaikka minä valtaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, koska sinä olet minun kanssani. Jo David aikoinaan runoili tällä tavalla. Meillä on ollut koronapandemia. Totta kai se on pelottanut, se on itkettänyt, se on tuonut paljon tuskaa. Monet muut kulkutaudit ja tällaiset kurjat tilanteet, totta kai ne pelottaa. On ollut Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, talouskriisit sen myötä. Ja nyt Aasiassa räyhää sotakoneet ja laivat ja lentokoneet. Kun ihminen katsoo tätä, niin totta kai häntä alkaa peloittamaan. Mutta mulla on hyvä uutinen sinulle. Kaikkien näiden pelkotilanteiden keskellä löytyy kuitenkin mahdollisuus turvautua Jumalaan, sanoa, Jumala, sä näet, että mä olen heikko ihminen ja mua pelottaa. Mutta mä pyydän sinulta, anna minulle voimaa. Anna minulle voimaa niin, että mä pystyn kestämään tämän tilanteen, missä mä olen. Oli sun elämässä minkälainen tilanne tahansa tänäkin päivänä, tälläkin hetkellä, niin muista nyt se hyvä ystäväni. Jeesus elää tänäkin päivänä ja hänellä on valta ja voima suojella ja auttaa sinua. Miksi pelkäisin, vaikka luoti lentäis sydämeen, on vapaa jälkeen taistojen. Tässä oli se idea juuri, että eräänä päivänä kaikki nämä pelot väistyy. Miksi pelkäisin kuolemaa, hän lauloo. Totta kai, kuka nyt kuolemaa rakastaa? Mutta mitä sitten sen jälkeen? Minä en tarvitse pelätä, koska Jeesus on valmistanut meille ihan kaikki sen elämän, taivaan kirkkauden. Hei, siirry Jeesuksen joukkoihin ja toivottavasti tämä uusi CD voisi tuoda sinullekin sellaista rauhallista ja hyvää mieltä. Jumala sinua oikein runsaasti siunatkoon hyvien laulujen äärellä. Miksi pelkäisin? Kuuntele se. Moi.